Onko mulla tuo lappu piilossa? On se siellä niskan takana piilossa? Tänne pistit tämä. Niin. Tänne. Tuli vahingossa tämä vanha teepannu käyttää. Sielläkin on vähän nyt mistä ennustaa. Niin on. Aika reilustikin. Ei se Näin. Toimii tämä näinkin. Vähän on näppärää tämä siivillä. on. Tämä on ihana, kun tässä on nämä siivekkeet, niin ei pala sormet. Noin, nostan tämän. No pitää nyt kyllä aloittaa ne kuukauden sukat. Ai Nyt tiedäkään sukkia puikoilla. Pitäisikö meidän näitä kestää? Joo, totta totisesti. Tässä me ei edes muisteta mitä kaikkea me ollaan, kun sieltä on niin kauan. No, tästä kyllä me Siitä on tosi kauan, kun me ollaan viimeksi kuvattu. Hello! Tervetuloa! Tervetuloa! Osataanko puhua yhteen ääneen? Tämä on Boutique Frillan videokanava ja minun nimi on Pirjo. Ja minä olen Anni. Nyt me kyllä käännän tuota pikkusen ylöspäin, kun sinun pää jää. Joo, päälläkin rajautuu. Noin. Käänsin vissiin. Mä oon nähnyt neuleen. No hae äkkiä. Boutique Frilla on siis Oulussa, lankakauppa, korukauppa, lifestyle-kauppa tässä Kirkkokadulla Tuomion kirkon ja kaupungintalon välissä, vaaleanpunaisessa ihanassa talossa. Ja täällä me Annin kanssa häärätään, tehdään neuleohjeita ja näitä neulevideoita ja järjestetään neuletapahtumia tai neuleiltoja täällä meillä tai neulepäiviä ja kaikkea siihen liittyvää. Ja nyt tosiaan meillä on mennyt kyllä hirvittävän pitkä aika, kun me ollaan viimeksi keretty kuvata. Tosi pitkä. Tässä on vähän sairasteltu välissä ja Yritän saada ja mitäs meillä kaikkea on ollut tekosyitä, ettei olla ehditty kuvaamaan. Joo. Ja ihan oikeitakin syitä. Ihan oikeitakin syitä. Se on aina se, että me halutaan kuvata näitä yhdessä, niin sitten se, että me ollaan täällä molemmat yhtä aikaa, niin ei ole ihan itsestäänselvää. Ei. Mitäs kuuluu, Anni? No ihan oikein ihanaa kevättähän tässä kuuluu. Paitsi siellä on nyt talvi tullut. Niin. Siellä on lumimaassa. Joo. Oli kyllä silmät tipahtaa päästä, että täällä oli aamulla ihan valkoinen maa. Joo. Autot, jotka oli ollut tuossa parkissa lähistöllä varmasti yön yli, niin ihan niin täyden valkoisen. Jotenkin tämä on niin kuin aivan normaalia tuolla pohjoisessa Sodankylän seudulla, mutta täälläkin, että se oli niin kuitenkin ihan hauska yllätys. No nyt on sitten niin valoisa ja semmoinen ripsakkakeli. On ja kaunis auringonpaiste. Pikkupakkanen. Mutta näyttää ränneistä kyllä vesi lentävän, että äkkiä se lähtee tämäkin valkoisuus. Kevät etenee. Uusi lumi on vanhan surma. Näin sanotaan. Niin. Mutta muuten aivan siis ihan tämmöistä normaalia, hyvää perusarkea. Me käytiin Elinan kanssa Vaasassa, oli tosi hauska reissu. Ai niin. Joo, siellä oli ihana tavata ihmisiä ja
Ja sitten jotenkin kauhean kiva, kun kaikki myyntitapahtumat on pikkasen erilaisia, niin tässäkin oli semmoinen oma, oikein semmoinen lämmin ja kotoisa henki. Että se oli kyllä kiva kokemus. Ja varattiin paikka ensi vuodeksikin. Unohdettiin Elinan kanssa sinne Frillan kyltti seinään. Niin. Ei se ehkä taida ihan toimia niin, että meillä on siellä paikka valmiina ensi vuonna. Oi että. Joo, minä en sinne valitettavasti päässyt. Harmitti kyllä ihan himputin hirveästi, kun olin oikeasti niin kuin jo vuosia halunnut sinne ihan mennä vieraaksi, siis sinne tapahtumaan ja en ole koskaan päässyt. Ja nyt sitten ajattelin, että no nyt me päästään. Niin ei. Olin sitten niin kipeänä, että en voinut lähteä. Joo, sairastelukierre on kyllä nyt ollut voimakas. On. Tosi monella, että ei pelkästään meillä. Mutta ehkä ne on nyt takanapäin. Toivotaan. Toivotaan todella. Niin. Ja mitäs muuta? Mitä sulle kuuluu? No kiitos. Hyvää. Kyllähän tämä, kun valo lisääntyy, niin tuntuu aivan ihanalta ja tuntuu päivätkin jotenkin pitemmiltä. Jaksaa vähän enemmän. Niin. Mm. Kyllä sen vaan huomaa. Joo. On niinku piirteämpi. Paljon piirteämpi. Niinpä. Mutta ei kai sitä muuten. Päivät vierähtelee ja paljon on asioita mielessä ja paljon pitäisi tehdä. Ja... Siinä kävit lomareissullakin ulkomailla. Niin kävin, joo. Käytiin viime viikonloppuna siis Haaparannalla ihan extemporea. Petra sanoi illalla, että mitä jos lähettäisiin huomenna Ikeaan, kun on ollut puhetta, että pitää lähteä kotoa pois ja tehdä jotakin muutakin välillä kuin töitä. Niin, ja me lähdettiin kuulemaan. Mä sanoin, että joo, mennäänpä Pakuulla, että jos tehdään vaikka jotakin löytöjä sieltä, niin saadaan sitten tuoda mukanamme. Mutta no mitäs löysit? No näinhän se on sitten, että kun on se mahdollisuus, niin eihän sitä ole mitään. Niin. Me oikeastaan Pakuulla lähdit. Joo. Siis Varmasti Ikeasta ostettiin niin vessaharjoja ja pusseja ja ei paljon mitään. Mutta sitten kylläkin Rustasta löydettiin aivan ihana matto meidän olohuoneeseen ja siitä sitten innostuneena väihettiin järjestystä. Ja iso matto. Iso matto. No hyvä, ei mennyt sitten Paku ihan no ei, mutta se olisi kyllä pikkuautoonkin varmaan mennyt tai taipunut sen verran. Mutta okay. Joo, ei mitään haitannut. Oli kiva. Käytiin syömässä ja siellä niin kuin vanhoilla huudeilla, kun me ollaan Torniosta kotoisin, niin silloin ennen vanhaan käytiin aina Meerin grillillä syömässä, niin käytiin nyt sitten Meerin grillillä treffeillä. Ihana. Romanttista. Kyllä. Ja onhan minä sitten käynyt siellä Turussakin lomalla. Niin. Miehän on aivan vallan nyt vaan lomaillut pelkästään. Sinä kävit siellä iloitsemassa. Kyllä. Oli aivan ihana reissu Helin kanssa. Mentiin yöjunalla ja sitten oltiinkin jo perjantai-aamuna aikaisin Turussa ja päivä sitten siellä Helin ja Jonnan kanssa käytiin kirppareilla ja syömässä ja kaupoissa ja sitten mentiin Jonnan tykö neulomaan ja lauantaina oli sitten neuletapaaminen siellä Ilossa ja siellä oli ihania ihmisiä. Oli kyllä tosi ihana olla siellä ja nähdä ihania ihmisiä, tuttuja ja vähemmän tuttuja. Ja sitten sunnuntaina tultiin kotiin, oltiin 10 jälkeen täällä Oulussa ja nakattiin Heli kotiin, kun Helin kuski oli tehnyt oharit ja sitten seisottiin muutama 10 minuuttia tuossa Pohjantiellä, kun siellä oli tie poikki. Oltiin sitten 11 aikaan kotona illalla. No niin. Semmonen reissu. Minäkin tein pienen reissun, mutta tein tuonne toiseen suuntaan, eli pohjoiseen kävin päivän mutkan tuolla Inarissa. Siellä oli Porokup,
Eli kun ajetaan poroilla kilpaa suksilla perässä. Meillä on isän kanssa tämmöinen perinne, että me käydään aina näissä kisoissa. Ja ne on aina eri paikoissa, Rovaniemellä, Luostolla ja Sodankylässäkin. Ja se finaali on sitten aina siellä Inaarissa. Käytiin siellä. Oli hauskaa ja perinteikästä. Joo. Minun entinen työkaveri tuolta kätilötyöstä niin harrasti sitä. Ai joo, ihan totta. Joo. Hän oli pieni köykäinen nainen ilmeisesti. Joo, siihen pitää olla. Siinä on oikein painorajat, että poro jaksaa vetää tietenkin. Se nopeampaa, mitä pienempi on. Joo. Ne on yleensä tämmöisiä nuoria tyttöjä ja poikia. Niin. Naisia. Joo. Joo, se oli hauskaa kyllä katsoa. Sukset oli niinku vapaa valinta, sitten siellä oli laskettelusuksia tai sitten murtomaasuksia. Siellä oli semmoisia kuskeja, jotka niinku ajoi montaa eri poroa niinku peräjälkeen. Ai joo. Niin sitten vaan vaihdettiin sukset, jossa oli niinku viimeisimmät voitelut. Ai et. Uudestaan se oli kyllä. Se on aika Suosittelen kaikille. harrastus. Joo, niitä on keväällä täällä pohjoisessa ja suosittelen kyllä kaikille käymään. Se on oikeasti eksoottinen ja paikallinen erikoinen tapahtuma. Niin. Siellä käy paljon myös matkailijoita Joo. katsomassa sitä meininkiä. Porot viilettää. Niinpä. Nythän meillä on siis huomenna Meulle-tapaaminen Knit-putiikki täällä putiikilla. Eli 10:00–3:00. On kauppa auki ja tänne saa tulla. Tervetuloa. Jos ei ole jo mennyt ohi. Eli nythän on moneskas päivä nyt onkaan. Olikohan nyt 11? Jotakin semmoista. Alvimaksupäivä oli maanantai, niin nyt 11. päivä kyllä. Joo. 4. Että jos sen jälkeen katsot, niin sitten se ei olekaan huomenna. Sitten on taas se seuraava ehkä tuloillaan, mutta se voi katsoa sieltä meidän ajankohtaista sivuilta. Sieltä löytyy tietoa meistä, jonka alla löytyy ajankohtaista, blogi ja sitten värianalyysiasiaa. Joo. Niin sieltä kautta. Meillä on verkkokauppa temppuillut vähän. Me tehtiin vähän muutoksia ja sitten se paketti vähän losahti kassaan. Ja sitä on nyt hiukset harmaana yritetty parannella. Nyt siellä meidän mielestä pitäisi toimia kaikki. Muistakaa, kun teette tilausta, niin tietyt asiat on semmoisia kompastuskiviä. Verkkokauppa antaa jostain syystä, mitä me ei olla osattu poistaa, niin jos te ette ole kirjautuneet, niin kun se kysyy teidän nimen ja osoitteen, niin sen alla on raksi valmiina ruudussa, että postitus eri osoitteeseen. Ja se vaatii, että nekin täytetään, koska ei se voi tietää, mihin osoitteeseen postitetaan, jos niitä ei ole täytetty ja se ei päästä eteenpäin. Moni jää niin kuin siihen, että miksi me en pääse eteenpäin. Se täppä pois siitä. Jos ei postita eri osoitteeseen. Niin, jos haluaa postittaa eri osoitteeseen, niin sitten täyttää sen kohdan, mutta täppä pois, niin pääsee eteenpäin. Ja sitten siellä on myöskin se, että hyväksy toimitusehdot, raksi ruutuun, muuten ei pääse eteenpäin. Niin tämmöisiä, mihin niin kuin saattaa kompastua. Ja sitten kun meillä on aika paljon näitä ilmaisia ohjeita johonkin, että jos ostat tämän langan, niin saat koodin, millä pystyt käydä lataamassa sitten ilmaisen ohjeen hupsuhuiviin. Niin valitse sinne aina sitten se nouto myymälästä tai myyntitapahtumasta kautta PDF-ohje. Niin ei tule postimaksuja, koska mehän ei mitään postiteta, kun se tulee sähköpostiin. Mm. Ja tämä on siis silloin, kun sulla on siis se koodi. Mutta jos ostat tämän langan, niin sitten se ilmestyy sun tilausvahvistuksen yhteyteen sen ohjeen latauslinkki. Ja meidän verkkosivuille ehdottomasti verkkokauppaan kannattaa rekisteröityä. Se tietohan ei mene meiltä minnekään muualle, kun sitä käytetään vain meidän asiakastietoihin. Siis niin kun me postitetaan tai jos me halutaan laittaa teille viestiä, että nyt on vaikka saapunut tätä, mitä kyselit.
niin silloin kun sulla on se tili, niin kaikki ohjeet, mitä siellä vuosien varrella ostat, löytyy latauksista sieltä sinun omalta tililtä. Eli laitan ne kirjautumistiedot myöskin talteen. Tallennan ne sinne tietokoneelle tai puhelimen muistiin tai laitan ne mihin itse kukainenkin niitä tunnuksia käyttää. Meillä niin kuin automaattisesti tuo kone tai niin kuin verkkokauppa näyttää tekevän käyttäjätunnukseksi esimerkiksi minun on pirjo.lakkapaha. Eli se ei ole sähköpostiosoite niin kuin monessa muussa, vaan se on niin kuin sen nimestä ne pisteellä erotettuna, pienellä kirjoitettuna. Mutta ne kannattaa niin kuin laittaa talteen, niin sitten pystyy niitä ohjeita sieltä aina itse katsomaan. Niin, ne jää sinne muistiin. Ne jää sinne. Ja jos vaikka ei tule tilausvahvistusta jostain syystä, niin ne löytyy sitten sieltä omalta sivulta. Ja jos et pääse sinne kirjautumaan, niin laita sitten meille sähköpostia sinne info@boutiquefrilla.fi, niin autetaan eteenpäin. Joo, aina voi laittaa sähköpostia ja kysyä, oli sitten asia mikä hyvänsä, tai meille voi myös soittaa. Että täällä on joko minä, sinä tai sitten Elina vastaamassa puhelimeen. Kyllä. Aina voi pirauttaa. Näin on, mutta mentäisikö me sitten meidän tuotteisiin? Mennäänkö sitä kautta, että mitä meillä on päällä? Joo. Mitä sulla on päällä? Mulla on päällä Vilma-mekko. Mä ajattelin, että kun nyt on kevät ja on taas valoisaa ja semmoista, niin nämä ihanat vahvat värit näyttää niin hyvältä. Elikkä Vilma on italialaista pellavaa. Ja näitä löytyy tosiaan eri väreissä. Vähän pyörähdän. Täällä on taskut täällä sivussa. Ja tää ylettyy tonne ihan melkein nilkkoihin asti. Nyt mä oon pyörinyt langan ympäri. Niin just, että mihin se menee se lanka. Ik. Noin. Mm-hmm. Ja Vilmoja on meillä verkkokaupassa. Samoin sitä suosituinta pellavamekkomallia, eli ainoa. Ja tämmöistä paitamallia, kropattua paitamallia nimeltä Tyyne. Sieltä löytyy verkkokaupasta, mutta meillä on tulossa sitä myös lisää. Olemme juuri tehneet aika isonkin tilauksen. Niin. Kesä tulee. Kesä tulee. Pellavan mekkojen aika alkaa. Niin, minä kyllä koko viime kesän asuin noissa pellavamekoissa, että mulla on just tämä Vilma vihreänä. Minä siis aivan rakastan sitä. Joo, se on niin helppo. No ajatellaankin ihan samanlainen. Se on kyllä niin helppo ja sitten se on viileä. Niin on. Se on niinku ehkä se parasta siinä, että se ei ole oikeasti kuuma. Ei, eikä hiostava. Ei ole hiostava, vaikka olisi kuinka helle. Ja sitten jotenkin tämä, eihän nytkään mikään valtavan lämmin ole, mutta ei, kyllä näinkin tarkenee. Niin, no, se on kuitenkin, kun se on luonnonmateriaali, niin se on semmoinen sillä tavalla lämmin. Niin kuin pellava paitakinhan tuntuu semmoiselta ihanan lämpimältä, vaikka se ei ole kuuma. Mm. Ja sitten mulla on jonkun kultasepän ihana kaulakoru. Se on mukava hopeariipus. Tässä on sellainen niin kuin mattanen tuo pinta. Se on niin oikein erityisen kaunis. Niitä löytyy mattasena ja kiiltävänä. Ja sitten mulla on pionipuutarha ruusukulta korvikset. Nämä oli sitä pienintä kokoa. No mulla sitten on tämä minun uusi, mitä vissiinkään en ole täällä kerennyt esitellä. Tämä on siis tuo Villapesu Love paita. Ja Villapesu Lovehan on, nyt miekin pyörähin täällä. Se on noin pitkät helmat, kun se nappaa toi langan. Joo. Suunniteltu tuolle laamalangalle, mutta minä olen tehnyt tämän nyt sitten tästä Cool Wool Vintage-langasta. Eli tämä on sportti
vahvunen, niin kuin on laamalankakin, mutta tämä on jotenkin kuitenkin vähän semmoinen pömpseämpi. Me on neulonut tämän isommalla puikolla, jolloin tästä tulee tämmöinen ihanan niin kuin laskeutuva ja väljä, mikä sopii mielestäni tähän paitaan kyllä niin kuin erityisen hyvin. Näytä se kaunis olkalinja. Siellähän on lisäykset, tehdään vähän erillä tavalla. Täällä on siis Sen tulee tämmöinen kaunis sivusauma. näin. Ja sitten siinä on tommonen tosi hieno minusta tämä muotoilu, että se hihaan tulee tuohon sivuun semmoinen ihan pieni puhvi. Eli tämä neulotaan ylhäältä alas yhtenä kappaleena, tietenkin alussa tasona, kun on tämä V-pääntie. Ja sitten jätetään ne hihansilmukat tänne odottamaan ja sitten lyhennetyillä kerroksilla muotoillaan ne hihat. Eli oikein helppo ohje. Ja näitä värejähän on todella paljon. Nämä on kaikki tämmöisiä aivan ihanan. Jopa harmaa on niin semmoinen hehkuva harmaa. Näissä on ihan valtavan ihanat värit ja tosi paljon värejä. Voisin voinut näistä vaikka kaikista. Tai näistähän tulisi, kato tässäkin olisi aivan mahtavat värit. Niin raidottamalla samaan tapaan kun se on se no minä nappaan sen nyt tuosta. Pimpelipom. Niin se laamalangasta. Niin, että tämähän on, ohjeessa ei ole ollenkaan sanottu, että miten raidotetaan, että jokainen saa raidottaa miten haluaa, mutta myöskin näistä laamalangoista voi raidottaa ja sitten samalla tavalla tietenkin tästä merinosta. Ja tämän merinokerän hinta oli 8 euroa ja jotakin, olisiko 8,60, muistankohan ihan hassuja. En muista minäkään. Ja sitten mulla on Voimatar riipus ja pikkupässikorvakorut. Sitten mulla on täällä mukava ja kepeä rannekoru ja ovella neulesormus. Ja häivähdyksiä sormus ja Voimatar sormus. Voimatar sormus. Onko semmoinenkin olemassa? No, on se olemassa. On tuolla yksi, tuolla vitriinissä. Ai jaa, mulla menee ihan ohi. Joo, on ollut tarkoitus niitä tehdä enemmänkin, mutta se on nyt jäänyt vielä odottamaan aikaa parempaa. Joo, tuo Voimatar riipus on kyllä yksi ihan mun lempareista. Niin, mennäänkö siitä aasinsillalla äitienpäivää vinkkeihin? Joo, mennään me. Voimattarestahan se tarina löytyy sieltä verkkokaupasta, mutta semmoista sukupolvien voimaa hän tämä koru kuvastaa. Sitä, miten me naiset voidaan olla tukena toinen toisillemme ja siirtää viisautta ja voimaa. Toisille. Siitä on olemassa myös tämmöinen pienempi versio ja sitten myös tämmöiset riippuvat korvakorut. Kauniita. Täytyy kyllä sanoa, että kun itsekin näin Maikki langan päässä on ostanut tämän pienen riipuksen ja hänellä oli nyttenkin kuvia sitten neuleista, että tulee itsellekin semmoinen, että oi, näyttääpä se ihanalta. Se on kaunis. Eli niistä löytyisi varmasti aika kivoja äitienpäivä lahjatoiveita itselle, jos haluaa toivoa, tai sitten niin kuin omille äiteille tai muuten tärkeille naisihmisille. Ja tosiaan neulovalle äidillähän tuo ovella on varmasti semmoinen klassikkolahja. Toive. Onpa meillä valosaa, kun ovella niin, on meillä niin kevättä täällä. Katoaa. Ovella on saanut ihanan vastaanoton ja on ihana ja ilo kuulla, että
se on päässyt monen neulojan jokapäiväiseen käyttöön, että itsekin käytän ja tosi moni käyttää sitä aina neuloessaan eikä vaan kirjoneuleessa. Tämä sormus niin kuin varsinaisesti onkin suunniteltu siihen, että se suojaa sormea siltä viillolta, mikä monesti vaikka puuvillalangassa tulee tuohon sormen päälle. Ja se tasoittaa neulen jälkeä, kun se lanka kulkee siitä kovan metallin kautta eikä pehmeän sormen kautta, niin se kireys on ikään kuin aina sama. Ja varsinkin sellaiset, joilla tahtoo olla nurjakerros, vaikka tasona neulottaessa hyvin löysä, niin on saanut ison avun siitä, että se nurjakerros niin kuin kiristyy ja silloin se käsiala tasoittuu selvästi sillä, kun käyttää sitä ovelaa. Mutta sitten tietenkin kirjoneuleessa, kun se lanka kulkee niiden metallisten reikien kautta tuossa, niin se ikään kuin ne langan juoksut tulee automaattisesti, että se lanka juoksee, kumpikin lanka juoksee siinä ikään kuin tasaisesti koko ajan, niin ne ei jää kiristään sinne eikä sitten toisaalta liian löysälle. Niin sellainen on se. Ja sittenhän, mikä on ihana äitienpäivälahja, mitä meillä vielä on, näitä on rajautettu erä, eli Frillan kevätkeikauspaketti. Ja sieltä löytyy villanekku hilpeä huhtikuun värissä. No, ei yhtään nyt näitä täällä ilman pakettia. Ei ole. Ei, onko tuossakaan enää? Ei. Onko siinä yksi? On siinä vissiin yksi. En ihmettele, että tämä on ihan mielettömän kaunis tämä hilpeä huhtikuu. Tämä on niin kuin vappumarssi ja kevätriemu. Niin, koska vappuhan on tulossa tietenkin vasta toukokuun puolella, mutta jos meinaa vappusukat saada tai ihanan pienen vappuhuivin, niin sehän täytyy tehdä nyt tässä kuussa. Täältä löytyy hilpukkahuivi. Eli ei löydy tietenkään paketista huivia, vaan ohje. Lanka ja ohje. Niin saa tehdä itse tämmöisen pienen hilpukkahuivin. Joo, ja hilpukkahuivi on siitä hauska, että siinä menee keskellä tommonen, mikäs tää nyt on, tämmönen jana. Tommonen, mikä tämä on? Viiva. Että se kääntyy tosi näppärästi niin kuin kaksinkertaiseksi. Ja tarkoittaa sitä, että tämä on tosi kätevä laittaa vaikka hiuksiin. Tietenkin se voi laittaa myös leveänä. Niin, Elina käyttää tätä niin kuin hiuspantana, mikä on tosi hauska. Mutta myöskin ihan kaulalle kierrottuna. Tai joskus silloin, kun dingoa fanitettiin, niin niitähän ranteessa ja sitten hullun ajoratti. Sifonkin huiveja. Ja tämähän olisi aivan todella somaa vaikka pikkutytöllekin. Niin. Tai miksei pikkupojallekin. Kiva niin kuin keväthuivi, joka ei ole liian iso. Ei. Ja tähän on mennyt suurin piirtein 30 grammaa lankaa ja tästä villanevussa on 50 grammaa. Ja tämähän on siis vahvikkeellinen merinovilla, että tästä saa sukkia. Tästä yhdestä nyt ei ihan tule kuin lasten sukat, mutta kahdesta tulee jos. Mutta jos tekee tällä tavalla, niin nämä on tehty yhdestä. Ne on niin kuin 3,6. 3,7. Että siihen asti riittää sukkapari. Että on sitten kantapäät ja varpaat ja resorit tehty eristä. Joo. Ja tätä siis löytyy Sulon tassupohjassa myöskin. Eli 100 grammaa vyyhtinen sukkalankaa, mikä on perinteistä vilmaa. Mutta tässä paketissa on siis tällainen hilpeä huhtikuun villanekku. Ja se ohje tosiaan, ohjekoodi. Sitten täältä löytyy ihana teeleidin Caribbean Kiss, tämmönen teepaketti, jonka voi myös postittaa, jos haluat laittaa vaikka kaverille tervehdyksen. Niin tämä on sellainen, joka siis menee ihan postimerkillä.
ykkösluokan postimerkillä. Siihen vaan osoitetta ja ihana tuoksu tulee täältä. Täällä on vihreätä teetä, mustaa teetä, sitruunaruohoa, porkkanaa, appelsiininkuorta, rosépippuria, pomeloa ja aroomia. Ja sitten täällä on vielä ohjeet hyvän teen haudutuksesta. Se tuoksuu niin hyvä. Niin. Ei olla vielä tätä maistettu. Ei, kun sitä ei saa missään muussa kuin tässä Niin, setissä. ei. Täytyy katsoa, jos jää ne sitten. Ja sittenhän sinne tulee omavalinteisesti. Täällä on nomparellit, ihanat nomparellikorvikset. Pinjo Designin suunnittelemat. Ja siellä voi siis valita heijastavan peilipinnan tai sitten tämmöisen pastellisen matkan. Niin, mihin me jää? Palveltiin asiakasta tuossa välillä. Eli 2 eri vaihtoehtoa löytyy siitä paketista. Peiliakryyli heijastavat ja tämmöiset pastelliset. Aivan ihana nomparelli. Onpa minä nappaan tuosta. Elikkä nämä tulee nämähän on aika pitkät. Täältä koukun yläreunasta tuonne alimpaan nomparelliin noin 8 senttiä. Mutta kun se on näin olematonta tämmöistä, että se ei todellakaan niin kuin, tunnu jää silleen pönköttään, vaikkei mullakaan mikään pitkä kaula ole. Joo, ei. Ja sitten kun ne on ihan olemattoman keveät. No siis kesäkoroiksi aivan ihan. Tämmöset. Aivan ihanat. Niin. Sieltä pystyy verkkokaupasta siis valitsemaan ne matta tai peili. Joo. Ja ne tulee tämmöisessä samassa paketissa, että voi antaa suoraan lahjaksi. Sehän on vaikka niin kuin Itselle äitien päivälahja suoranaisesti. Kyllä. Ja paketin hinta on 48,50. Ja niitä on tosiaan rajoitettu erä, että niitä on siellä vielä muutama. Meille tuli myös lisää näitä neulojan sukkamittaa. Tämmöinen puinen mitta, jossa on koot 17-46. Ja sitten siellä on sentti- ja tuumakoot. Ja tämähän on tämmöinen kiva, edullinen lahja antaa äidille tai mummille tai siihen kun yhdistää jonkun kivan sukkalankan, niin kyllä kelpaa äidin päivälahjaksi. Kyllä. Ja tämähän on siis aivan loistavaa semmoiselle, joka sukkia neuloo ja monesti se ei ole se jalka siinä, niin kuin, että minkäs mittaiset nyt pitäisi olla semmoiselle, kellä on jalan koko 45. Niin tuosta sitten voi senttejä mitata ja tuollahan voi myöskin niin kuin työntää tuon mitan sinne sukkaan sisälle. Jos tekee ylhäältä alaspäin, niin sitten sinne varteen työntää tämän ja näkee, että no vielä pitää pikkusen matkaa, että ennen kuin aloitan kärkikavennukset, jos teen tuon kokoista sukkaa. Niin, kyllä. Oikein näppärä. Sitten saatiin lisää myös näitä pieniä puisia silmukkamerkkirasioita. Ne on söpöjä. Nämä on söpöjä. Puisia rasioita. Näitä tarvii aina. Niinpä. Ja se on sievä sitten siinä, vaikka neule omassa neulenurkassa siinä pöydällä vieressä, niin säilyttää niitä merkkejä. Tähän muutama silmukkamerkki sisään ja tämmöisenkin voi antaa lahjaksi. Tämä on 6,50. Niinpä. Löytyy verkkokaupasta. No sitten, jos äiti rakastaa esimerkiksi ihania laukkuja. Meille tuli lisää tätä Moodin sanalaukkua, joka on siis suunniteltu neulojille. Kun tulee kesälomareissut ja lomareissut ja kaikki reissut ja messut ja kaikki, niin tämä voi ottaa mukaan. Voi ottaa ranteeseen, tuonne sisälle saa kätevästi käsityöt.
Eli sinne vaan lanka ja sitten kun haluaa ottaa käsityön esillä, niin sittenpä se siinä kulkee kätevästi. Tuo on aivan ihana. Tää on siis tosi semmonen, aivan niinku semmonen luksus. Oh. Mulla on Ihan itsellä outoa. käytössä se vyölaukku, yliolan laukku, niin se on ihana, kun se on tuommoista nahkaa, niin voi, että sieltä tulee semmoinen laadukas olo. Niin, ja siis Se on onhan tää ihan tosi hieno. Todella ihana. Ja täällä on tosiaan sisätasku myös vetoketjullinen. Et tännehän saa sitten vaikka kukkarat, niin, pankkikortin. Ja sitten täällä on myös sivutasku. Avonainen sivutasku toisella puolella. Näitä on myös mustana, mutta meillä nyt loppui ne. Et nyt meillä on vaan tätä viskinväristä. Tulee lisää. Tulee lisää. Nämä on semmoisia hyvin haluttuja nämä Moodin laukut ja muutkin tuotteet, että me tilataan ja sitten ne melkeinpä heti sitten menee, että tätäkään laukkua, tätä Bella-laukkua ei ole enää kuin yksi jäljellä. Tuo on siis Minun on pakko saada. Tää on niin ihana. Siis pyöreitä käsilaukkuja ei kauheasti ole tarjolla nahkasena ainakaan. Siis tää on niin ihana. Tosi kaunis malli. Semmoinen kätevä. Ja en ole ihan varma, mutta siis arvioin, kun Moodi tekee siis neulojille ja käsityöihmisten tarpeisiin näitä laukkuja. Mutta siis arvelisin, että tämä on varmaan alun perin suunniteltu siis tälle pyöreälle kirjontakehikolle, että se menee tänne. Mm. Koska sehän on standardimitta. En muista sitä mittaa, mutta sehän menee tänne. Mm. Ja tämä on myös kaksiosainen laukku. Täältä näkee, täällä on vetoketju, tasku. Sitten täällä toisella puolella on tämmöinen avoin tasku ja sittenhän tässä on tietenkin tämä tila. Katsotaan toinen puoli. Täällä on sitten vähän enemmän tilaa. Olisiko tuo toinen puoli sitten sille kirjontakehikolle ja täällä on sitten vähän avarampi tasku täällä toisella puolella. Ja täällä on myös sitten vetoketjutasku myös täällä toisella puolella. Täällä on kato puikoille, neuloille. Tosi tämmöiset napakat. Joo, nämä on varmasti, tiedätkö, tuohon menee neulat. Tää on niin napakka tämä. Joo. Täällä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tuommoista kuminauhaa. Ei näe ihan, mutta ne on musta. Kuminauharenksua, mihin saa sitten pujottaa tuonne välein. Todella Kyllä, ihana. tää on semmoinen, että kyllä hirveästi tekisi mieleni tätä. Mutta en nyt raski tätä itselleni vielä lunastaa nyt, kun tätä on tosiaan vaan se yksi kappale. Että odotellaan, jos saatais vähän isompi. Kannattaa toivoa äitien päivälahjaksi. Niin. Ja tämän hinta siis on 116 € ja tuon sanan, oliko tuossa hinta? Tuo pyörä oli siis nimeltään Bella. Ja oliko tässä meillä hinta? Ei tainnut olla. Ei vissiin nyt ollut siinä. Olisiko se ollut 5-60 välissä? Verkkokaupasta katsokaa. Verkkokaupasta löytyy. Se on aivan ihana. Mm. Ja varmasti semmoinen pitähty lahja myös. Sitten mitä meille on tullut lisää on, tai aivan pitkästä aikaa niin kuin tullut Knitting Barberin tuotteita. Ja tässä on ihan juttu, mistä tykkään kanssa ihan hirveän paljon. Eli tää on tämmönen pyöreä kukkaro, nahkainen, mustaa nahkaa. Löytyy myös vaaleana nahkana tai tommosena ruskeavärisenä. Ja tää on tällainen tasku. Ja tännehän menee ihan täydellisesti nämä silmukkakaapelit. Kyllä. Tai pyöreän muodon ansiosta. Tai kun täällä on tämmöiset sivutaskut myöskin, mitkä niinku stoppaa, että tavara ei valahda täältä sivuilta ulos, niin tännehän menee ihan pankkikortti. Kolikot. Kyllä. Kyllä. Silmukkamerkitkin tietenkin. Sitten
mikä on toinen juttu, mistä mä tykkään tästä ihan hirveästi, niin tässä on siis ranneke. Näin. Ja sitten tämä saa irti. Tämähän menee niinku käsveskaan, tosi näppärästi. Tämän voi sujauttaa johonkin toiseen. Avaimeen. Avaimeen vaikka. Tai tähän Annille voi laittaa... voisi olla hyvä panna avain Niin. tuohon. Mulla on joskus avaimet vähän hukassa. Eikö ei se ollut siihen? Mutta siis tämähän tosiaan menee mihin vaan. Tuohon voisi laittaa myös avaimet mukaan. Joo. Hirveän näppärä. Ja tämän hinta on 18,50. Arvaa mikä tuli nyt mieleen. No. Kun meillähän on se Moodin nahkanauha. Se avainnauha. Ja kun kesällähän monesti, kun lähtee vaikka kesämekko päällä jonnekin, niin senhän voisi laittaa tähänkin kiinni. Totta. Ja sitten olisi niin kuin rahat siinä mukana, ei tarvitse mitään laukkua sen enempää. Totta. Se on siinä kulkee. Ottaa sitten ehkä tuon tuosta välistä Se pois, mutta... Mutta tämähän menee johonkin, niin kuin tiedätkö, kun on meilläkin niitä projektipusseja. Ei tietenkään just tässä on nyt yhtään. On siellä. Että lähdenpä nyt vaikka neuleiltaan nopeasti ja että otan tuosta nyt vaan, enpä viitti ottaa isompaa laukkua, niin laitat tuon tuohon ja se on siinä hiinaa. Ihan mielettömän näppärä. Hyvin ajateltu. On mahtava. Ja mullahan on itsellä tämä nahkanauha käytössä avaimessa ja minä rakastan tätä yli kaiken. Juuri sen takia, että minä pelkään aina, että minä hävitän minun avaimet. Mulla on kotiavaimet ja tänne avaimet ja pajalle avaimet, niin ne on jotenkin niin tärkeät avaimet, että sitten kun tässä on tämä nauha, niin vaikka tämän panee taskuunkin, niin se ei ole semmoista tunnetta, että apua, jos se tippuu sieltä. Joo. Mutta yleensä kun minä lähden kotoa, niin minä nakkaan tämän avaimen kaulaan ja sitten ne avaimet siis on tässä kiinni ja sitten jos minä en tarvitse tätä, vaan minä haluan ottaa vaan näin, niin sitten me voi ottaa vaan Siis tämän toki on pelkän. niin kätevää. Ja sitten kun tää on nahkaa, niin ei tarvitse pelätä, että se hajoaa. Niin. Mullakin on ollut semmoiset, mikä on niinku helmistä tehty, niin ei se sitten, se on kauhea se hetki, kun Niin. se menee poikki. Joka puolella on pieni helmi. Joo, niin nämä on kyllä aivan ihania apuvälineitä elämään, elämänhallintaa. Kyllä. Mutta tuon minäkin keksin vasta nyt, että Ja nehän siis tää on tarvii ihan aivan, tuon. rakastuin tähän välittömästi. Minä olin täällä yksin, kun tämä kuorma tuli. Ja ihana, tämä on ihan minun tämä kukkaro. Se on sinun. Mutta minä haluan takaisin sen. Ai. Sitä sinä et saa. Yritin sen napata tänne omaan pussukkaani. Joo. Tosi. Ja myöskin kiva lahja äiti. Ja Varmasti sitten, keksitään. mihinkäs me pistin ne, täällä on nämä silmukkamerkkijutut. Mutta ensimmäisenä sitten tuohon samaan nahkasarjaan täältä löytyy tämä mitta. Pujat. Tämä tuntuu näin alussa vähän karhealta, mutta kun se on hetken aikaa siinä kädessä, niin se nahka pehmenee ja siitä tulee aivan ihana. Tosi näppärä. Siis nahaltahan tämä tuntuu, ei tämä mitenkään epämiellyttävää. Niin. Ja siis täällähän on siis mittanauha. Ihan älyttömän kätevä. No Kuinka on. monesti sitä tarvii, että onko tämä jo 15 senttiä. Niin. Ja ihan hyvinhän tämänkin voi sujauttaa johonkin. Ja se tulee tämmöisessä näppärässä purkissa, mihin voi sitten myöskin säilöä silmukkamerkkejä tai muita pikkutarpeita. Ja onhan tää niinku tyylikäs kädessä. No on. Tosi tyylikäs. Näistä oli tulossa muitakin värejä. Oli tällä hetkellä loppu. Mutta siis tulee. Täällä on tämmönen painatus. Ehta ja aito Knitting Barber. Mm-hmm. Ja täällä on siis tuuma ja senttikoot. Ja tommonen oikein niinku vankka tuo kiinnitys, että pysyy näppärästi kiinni. Mm-hmm. Ja tämäkinhän on niinku tosi kätevä aika. Monesti itselläkin on tullut sellainen tilanne, että paljonko se nyt olikaan, joku 10 senttiä tuumassa, niin tästähän se voi... Paljonko se oli se pituus kokonaisuutena siinä? Tämä on 43 senttiä. Joo. Olisiko se päästä päähän 45?
kun sehän lakkaa vähän aikaisin. Ei se Ei se 44,5. Joo, se on kätsä. Kätsä. Ja sitten tuli näitä pieniä silmukkamerkkisettejä. Eli näistä löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Tämä on nyt uusi. Mulla on ollut näitä aikaisemminkin siellä joskus Torniossa myynnissä, mutta tää on nyt aivan uusi. Täällä on tämmöisiä kultaisia renkaita ja sitten siellä on tommonen Progress Keeperi. Siinä on tommonen ruukkukasvu. Niin on. Ihana vihreät lehti. Sitten on näitä, oliko tämä nyt se honeycomb? Queen Bee ja honeycomb. Eli täällä on tämmöisiä niin kuin heksagonin muotoisia. Mikä tuo muoto? Ruuvi. Eikö ruuvin kanta? Mikä se? Siellä on no sydämet on sydämiä. ihania. Ja sitten täällä oli tää pieni mehiläinen. Ja täällä on pieni sydän. Tää oli minusta niin ihana tämä pieni sydän, kun tämähän on just semmoinen, mitä silloin ennen vanhaa, niin kuin meilläkin on ollut kaikilla tämmöiset riipukset, Niin missä on onkin. tämmöinen ihan Joo. perus pieni sydän. Joo, mullakin oli lapsena sellainen. Niin, Joo. musta oli jotenkin aivan miellyttävän herttäinen. Ja siis näähän on maailman parhaita, kun se tarvitsee niinku raklan lisäyksiin ja mihin kaikkiin lisäyksiin tarvitkaan mallikertojen erottamiseen. Et näitä on tässä niinku monta, näitä perusmetallista kiinteää silmukkamerkkiä. Että kun välillä tarvii niinku aika montakin merkkiä työhön. Niinpä. Mulla on käytössä nämä, minä tykkään näistä ihan tosi paljon. Eli kolmionmalliset silmukkamerkit, kiinteät. Ne on sitten tämmöisessä. Ja näähän menee niinku paksuunkin puikkoon. Niinpä. Oliko muistaakseni 7 menee vielä ihan keposasti läpi. Saattoi mennä paksumpikin. Joo. Kyllä. Nämä on erittäin hyviä ja käteviä. Nämä on tämmöisiä niinku perusmerkkejä, mitä tarvii aina. Niin on. Sitten oli se ihana mittanauha vielä, jota oikein niinku toivottiin meiltä. Ai niin, sitäpä me en muistanut edes ottaa. Ja sekin on semmoinen nahkainen ja siinä on semmoinen upea nahkatassi. Tämän voi panna roikkumaan tämmöisestä lukosta tai sitten tämmöisestä ihan renkaasta. Ja on tasseli ja on mitta. Ja sitten painetaan tuolta, niin se menee takaisin. No niin, täällä oli aika pitkästi pituutta kyllä. Melkein, ei se tainnut ihan 2 metriä olla, mutta... Tämäkin on tämmöistä ihanaa nahkaa. Niin, ja sitten se on niinku ruusukultainen on metalliosat. Ja sitten minä tein nyt lisää näitä siimiä nappikorviksia, kun ne olivat vähissä. Ja sitten tätä isoa siimiä korua. Eli tässä on sama, eikö vielä vähän pitempi, sen pituinen ketju, 80-senttinen ketju on tässä siimiriipuksessa. Niin tämä on juurikin ihana noitten neuleitten ja siinä on semmoisten todella, kanssa. todella kaunis. En tiedä näkyykö se sinne, mutta se, tuo pinta on niin kuin, onko se taottu? Joo, Joo. siinä on semmoinen taottu pinta ja sitten siellä on pienellä punsselilla ME-kirjaimet, jotka tarkoittaa sitä, että kun tässä on niinku C ja ME, eli se on niinku see me, eli näe minut, koska jokaisella on oikeus näkyä. Se on tämän korun sanoma. Eli me olemme jokainen arvokas juuri semmosena kuin me ollaan ja saadaan olla juuri semmosia kuin me ollaan. Se on semmoinen sanoma, mitä ei voi tarpeeksi toitottaa. Niin se on. Se on erittäin tärkeä sanoma. Mm. Ja sitten korunahan tuo on tuommoinen klassikko, että se on tuommoinen kiiltävä hopea
joka menee ihan vallan hyvin arkikoruna, mutta sitten juhlavamman vaatteen kanssa kyllä muuttuu ihan juhlakoruksikin, että helppo yhdistää mihin Niin, tahansa se on kyllä tosi vaatteeseen. semmoinen ajaton ja varmasti niin tykätty myös äitienpäivänä lahjana, kun se on tommonen hyvin monen mieleen. Niin on, niin kuin helppo. Tosi helppo. Ja sittenhän on tietenkin noita pionipuutarha. Niin. Meidän pionipuutarha-teemaan sopivat tai suunnitellut korvakorut, mitä on mennyt nyt ihan valtavasti. On saanut ihanan vastaanoton. Tässä oli se paikka. Ja ne on myös aivan mahtavia äitienpäivälahjoja. Jos on äiti tai mummi, joka käyttää korvakorut. Niin. Näistä löytyy siis 7 väriä ja 4 mallia. On isot tämmöiset, missä nämä alalehdet liikkuu, eli 2-osaiset, isot ja keskikokoiset. Sitten on tämmöiset pikkukukkaiset, joissa on 3 kukkaa allekkain. Ja sitten on tällaiset ihan 1-osaiset. Ja näissä nyt uutena värinä minun mallistossa kokonaan on tämä sateenkaari, eli tämä vaihtaa väriä sen mukaan, minkä vaatteen lähelle se tulee, niin se nappaa sieltä värinsä. Niin, nämä on kaikki 28 € ja löytyy sieltä verkkokaupasta. Kyllä me jotakin keksitään. Nyt me ollaan ihan vinossa. Ei niin kuin näin. Niin onkin. Noin. Mä en muista kyllä yhtään, mihin me oltiin jääty. Oho, meidän tainnut mahtua tähän. Tuuppa lähemmäs. Ei, kun se toi tänne. Eikö me? Sinähän olen tässä, kun Ai melkein niin, mehän se olikin. Niin, mihinkäs me jäätiin? Kertokaapas nyt meille. esiteltiin ainakin niitä muudeja, knittinparpereita ja semmoisia. Ja siimit esiteltiin. Joo. Ja... äitienpäivävinkkejä me tarvittiin esitellä. Joo. Nyt minä haluan esitellä minun tekemä uuden paijan. Joo, ja sitten. Hei, saanko esitellä? Tää on tämmönen. Otettiinko me näitä lankoja? Otettiin, mä otin koko kori johonkin. Tuolla. Oi. Onko se liian kautta? Ei, mutta sitä ei jaksa yhdellä päivällä ihan vallan nostaa. Ui, mitä jännä se näyttääkin. Elikkä meillä on tämmönen uusi lanka saatu, mikä on aivan ihana lanka. Ja kesälanka. Tässä oli siis puuvillaa ja villaa ja... Ottakaapas vallan, kun täältä ei justiinsa näe mitään. Paljon on media. Tässä on niinku sitä virkinvillaa, eli semmoista pehmeää, ihanaa ja 45 kottonia puuvillaa. Ja sitten vahvike. Eli tästä voi tehdä myöskin sukat, mutta 2 tämmöistä kerääpalleroa meni tähän minun paitaan. 2. Sitä jäikin vielä. No oho. Ja tästä nyt tulee ohje, niin aivan ihana, helppo peruspaita. Tuo on tosi kiva. Tuo muuten näyttää livenä paljon ihanammalta kuin tuolla. Niin näyttääkin. Se Jostain näyttää syystä tuolla semmoiselta entisvanhaiselta, kun telkkarissa loppulähetys Joo. tuli semmoinen suhina. Mutta se ei näytä oikeasti. Ei. Tämä nyt ottaa niin jotenkin tummana nuo tummat tässä kameralla. Se on tosi heleä mutta... ja kaunis. Siinä on niinku tämmöistä korallinpunaista, vaaleanpunaista, vaaleanpunaista ja sitten siinä on vähän harmaata. Vähän oranssia. Niin, tuommoista niinku vahva oranssi koralli. Niin. Joo. Koralliin taittava oranssi. Tämäkin olisi minusta Vihreitä siinä ihana. Tämä on niinku semmoinen vanhana ja Niin, tää on minusta aika kesäämä. Tässä on niinku selkeästi eniten liilaa ja violettia. Sitten siellä on myöskin tuommoista oravan ruskeaa ja Oikeaa punaistakin vähän. niin jo. Tosi nätti. Ja siis tästähän voi neuloa
kesäsukkia. Ei tule kuumat sukat, kun siellä on puuvillaa. Ja tässä oli nyt huomioitavaa myös se, että kun tätä neuloa, niin tämähän ei tunnu puuvillalta, vaikka tässä oli ihan hyvä satsi sitä puuvillaa. Niin, tämä ei ole yhtään semmoinen karhea. Koska yhdessä puuvillasekoitelangat tuntuu vähän semmoiselta puuvillaa neuloista. Se on semmoinen, se ei ole niin joustava. Mutta tää tuntuu siltä, kun neuloisi villaa. Ja mulla on tehnyt siis tästä sukkia aika paljon. Tai aika paljon, mutta siis niin kun näistä väreistä olen tehnyt yhden sukkaparin ja toisen tämän värisen. Ja sitten mulla jäi sitä lankaa vielä. Niin sitten siitä tuli vielä yksi sukkapari. No ihan mielettömän kauniit. Niin, ihanat. Tässä on semmonen räsymä. Todellakin. Ja tässä on tätä vaaleampaa ja sitten tuota punaista. Kato, nämäkin sopisi ihan. Niin jo. Ja tuo on ihan karkkipuutarha toi. Niin kukkainen, niin karkkinen jotenkin. Joo. Mä olin kyllä tosi innoissani ja nyt odotan kyllä niitä kesäkelejä, että me saan laittaa tämän hamosen kanssa päälle tai tämä menee just vaikka semmoisten kapriparkkujen tai minkä tahansa. Ja tämä on semmoista sopivaa sitten, kun tarvii neuleen, mitä ei tarvi ajatella, kun vaan niin kuin neuloa menee. Lätkyttää menemään, kyllä. Minä vielä vilautan tätäkin, vaikka tämänkin on ehkä aika moni nähnyt, mutta meidän Pionitar-paita, värissä Pionitar. Frillan Villa Merlovesta neulattu. Eli tämä paitamalli löytyy tästä ohje. Sieltä Frillan neuleohjeet sivuilta. Ja tuo lanka, mikä on siis tuo Frillavilla, 100%, ei ole 100%, kun merinovilla ja nailon, eli vahvike, on saanut aivan valtavasti aivan ihanaa palautetta. Se on niin mielettömän ihana neuloa. Siis kerta kaikkiaan, se on tuommoinen oikein pömpseä, ihana kierre. Se on tuommoinen pyöreä lanka ja joustava lanka, niin se siis aivan kerta kaikkiaan soljuu puikoilla. Joo, tämä ehkä on mikä tässä on poikkeuksellista niin kuin muihin lankoihin. Tässä on tämä kierre aivan ihana. Tosi semmoinen kaunis. Ja siitä tulee niin kuin tosi kaunis neulepinta. Tästähän löytyy sitten siihen meidän pionipuutarha-teemaan suunniteltuja tai ajateltuja värejä. Siellä on semmoisia hyvin heleitä kesäisiä sävyjä. Ne löytyy sieltä verkkokaupasta. Kuinka moni on nähnyt jo Elinan lentopaidan? Se on hurmaava. Joka siis on tehty tästä Frillavillasta ja värissä sitruunamarenki. Eli valkoista ja sitten tämmöistä aivan heleää keltaista. Siihen hän on yhdistänyt tämän sitten Silja Silkkimohairin. Tämänkin värin nimi on sitruunamarenki. Ja sehän on aivan ihana se Elinan paita. Siis on niin ihana, että mulla on kauhean kateus siitä. Että tahtoo, mutta sitten tuntuu, että ei voi olla, eihän me voi olla niin kuin samaan aikaan, ei voida laittaa sitä yhtä aikaa päälle. Ja siis se on niin ihana, jotenkin aivan ihana. Musta tuntuu, että mä en voi tehdä saman väristä kuin Elinalla on. Se keksi sen ensin. Niinpä. Mutta sitten mä ajattelin, että näistäkin tulisi ihana. Elikkä Dahlia. Dahlia on tämmönen hyvin vaalea persikkainen, siellä on vivahdettu valkoista ja sitten siellä on ihan ripaus tämmöistä lämmintä keltaista. On kaunis. Ja sitten täällä on valkoista ja persikkaa oleva Silja Aamunkajo nimeltänsä. Tässä ei ole sitä keltaista, mutta nämä sopisi kauniisti yhteen. Ehkä mä teen tästä, niin sitten se on kadehtiminen loppu ja mulla on sitten oman värinen. Niin, kyllä. Se on kyllä ihana idea. Niin, meillähän on siis uusi neuleblogi. Ollaanko me sitäkään? Ei sitä varmaan ollut viimeksi. Niin. Siellä tietoa meistä valikon alla on Frillan neuleblogi. Siellä on esiteltynä tämä Elinan keltainen lento. Niin on. Sittenhän meillä on tullut uutena tässä välissä myöskin tämä kesälanka Isakerilta.
Eli tämän nimi on Trio 2. Ja tässä on 50% pellavaa, 30 puuvillaa ja 20 lyooselliä. Eli aivan ihana. Ja tämä lanka on silleen kyllä jännä ja ihana, että tämähän näyttää tässä hyvin ohuelta ja semmoiselta, niin kuin nyt tämmöiset puuvillat ja pellavat monesti näyttääkin semmoiselta aika kovalta. Mutta sitten kun sen kastelee, niin se lanka niin kuin pömpsähtää ja siitä vaatteesta tulee aivan todella ihana. Joo, olen tästä neulonut yhden paidan jo. Tein aika pienellä puikolla, koska minä tykkään pienistä puikoista ja siitä tuli liian pieni mulle. Koska pellavallahan on ominaista se, että se kostuttaessa vähän niin kuin tiivistyy. Mutta onneksi se mahtui sulle. No juuri ja juuri. Juuri ja juuri. Että ei mennyt hukkaan. Mut se oli myöskin niin kuin tässä langassa aika ihana huomata, että sen kastelun jälkeen, kun se oli kuiva ja pingotettu, niin se jotenkin se pinta heräsi eloon. Siihen tuli semmoinen hohde. Joo. Se oli tosi kaunis. Aivan ihana. Ja minä aion tehdä tästä vaaleanpunaisesta itselleni kesäpaidan. Ja Anni aikoo tehdä tästä. Vähän isommilla puikoilla. Säpäkästä. Ja Elina on tehnyt tästä. Tai tekee. Tai tekemässä, vai oliko se tästä? Joo, siitä se on tehnyt. Niin tämmöistä ihanaa nyt saadaan, kuulkaapas, valmistautua kesään. Ehkäpä sitten seuraavalla kerralla päästään niitäkin esittelemään. Onko sulla mitään muuta, mitä sä oot neulonut? No siis, minähän olen saanut valmiiksi eihän se nuo ole, kun nämähän ne on ne maaliskuusukat. Maireat maaliskuusukat. Ja minun ihana setti näyttää nyt tältä. Tipaton tammikuu, huurteinen helmikuu ja mairea maaliskuu. Ja minun sukkalaatikko on kyllä niin hyvällä mallilla, että olen aivan valtavan ylpeä. Sillä huhtikuun lanka on jo kakutettu. Melkein valmis. Vielä hyvin aikaa. Niin, siis ajattelee. Tämä on ihan jotakin käsittämätöntä tämä edes ajatus siitä, että vuoden lopussa mulla on 12 tämmöiset sukat. Niin ihanaa. Mulla on nyt joku semmonen juttu, että mä koko ajan hukkaan kaikkea. Mä kerron sulle, että siis mä aloitin viimeksi Portti-neulaleirillä tämän Pionitar-paidan, tämän näin. Ja sitten mä olin jo pitkästi niin kuin täällä näin, että juuri ennen, että hihat saisin eroteltua. Leiri päättyi, laitoin sen pussiin ja palasin kotiin. Ja sitä ei löydy ei mistään. Ei mistään. Mä olen etsinyt ja en ole aloittanut vielä uutta, kun mä jotenkin ajattelin, että kyllä se vielä löytyy. Jossain sen täytyy olla. Ja sitten mä olen myös hukannut tästä sukasta, tästä tipaton tammikuusukasta toisen parin. Eikö se ole täällä? Ei. Oho. Se oli se pari mulla kotona ja nyt sitä ei löydy mistään. Voi hyvänen aika. Siinä kyllä hiukan epäilen koiraa syytäksi. Se voi olla, että se on vienyt sen. Tai rakastaa sukki. Niin. Yllättäen. Kottoneita ja muitakin matskuja kanavallahan on siis menossa Sulon sukkakal, joihin osallistun näillä sukilla. Sitten me on saanut valmiiksi myöskin tämmöiset, kun mulla jäi tuosta minun Pionitar-paidasta tätä Pionitar-väriä, niin tein sitten tämmöiset kesäsukat lyhyellä varrella. Ja siinä on nyt sitten sukka varpaista varteen ja tiimalasi kantapäällä, eikö se olekin? Oh. Joo. Siitä on nyt tulossa ohje, jonka nimi on yksinkertaisuudessaan Frillan varpaista varteen perussukka. Ja se tulee sitten ilmaiseksi tuonne neuleohje-sivustolle. Ihan tässä varmaan
lähiaikoina. Joskus. Ihan pian kuitenkin. Ja sittenhän meillä on täällä sukissa, kun pysytään, niin Riikka Palasiaarjastamme kanavalta on neulonut meille mallisukkia tuosta Javollin sukkalangasta. Aivan tosi ihania vähän niin kuin ideoita, että miten niitä voi tehdä erilaisia yhdistelmiä. Oliko niitä vielä yhdet? Ei vissiin. Tässä ne oli. Niin 3 sukkaa. Joo. Niin varmaan on. Joo. Näistähän löytyy ihana värikartta tuossa meidän takana. Siellä on tommosia oikein hehkuvia neonvärejä myös. Ja sitten tommosia ihania maanläheisiä sävyjä. Tämä on kiva tämmönen oikein niin kuin perussukkalanka. Niin jo. Villasukkalanka, että ei ole merino. Se on Correa del Villa. Ja Correa del Villa on siis merinolampan sukulainen. Hyvin samantyyppinen kyllä kuin merinovilla. Siinä on vähän kiharampi kuitu Niin. lampassa. Onko tämä sitten, että tätä ei ole supervas käsitelty? Kun tämähän ei ole semmoinen litku. On se supervas käsitelty, on. Joo. Joo. Koska tämä tuntuu enemmän villasukalta kuin merinosukalta. Niin, totta. Tää ei ole semmonen niin liukas. Niin. Ei olekaan. Se on- Pitää niin kuin hyvin muotonsa. Kylläpä. Se oli sukkaosio. Se oli sukkaosio. No, niin nuohan ne täällä näyttää. oli vielä, on Riikka neulonut nämäkin. Niin, no Eli niin. bling blingiä. Näkyykö siellä bling blingiä? Eli Kimalle langasta, Mille Colorin Kimalle langasta hän on neulonut meille pallisukan kanssa. Tämä on tehty tästä väristä. Tästä löytyy myös ihan tosi paljon eri värejä. On tummia ja maanläheisiä ja vaaleita. Ja sitten on tämmöisiä keväisen ihania sävyjä. Ja tämähän on tämmöinen mukava ohkainen lanka, että tästä niinku kesähuivikin tulisi aivan ihana. Ja tietysti niitä sukkia. Siinä on siis vahviketta mukana. Että käy myös sukkia. Minä olen neulonut. Missä minun neulojaiset on? No sulotarsormikkaat. Sormikas aikakin alkaa kohta hämötellä loppuaan, mutta nämä on sitten vaikka ensi talveksi. Sulotarsormikkaat. Näidenkin ohje löytyy sieltä. Kyllä ei Suomen kesässä sormikkaat ole koskaan. Juhannuksena saa vielä soutaa sormikkaat. Kyllä. Eli tämmöiset hyvin somat, No keveät, niin ihanat. yksinkertaiset sormikkaat. Ja sitten siellä on yksityiskohtana on tämmöinen yksi nurjakerros ja sitten on rilla. Siis ne on niin ylelliset. Tulee aivan kuninkaallinen olo, kun ne pistää kätteen. Niin, ja Mulla on sitten ne näissä pinkit. on saanut ihanaa palautetta näistä, että nämä on lämpimät. Kun täällä on se mohair mukana, niin näistä tulee aika tiiviit. Etenkin kun tekee sitten pienillä puikoilla, että niistä saa sellaiset oikein tiiviit. Ja nämähän on neulottu. Missä lumipallo on? Hain tähän yhden lumipallon äsken. Mihin se meni? Onko se tuolla? Ei. Ei. Ei ole kyllä vienyt. Onko vielä sen lattialle? Käydään hakemassa lumipallo. Uusi lumipallo. Niin. Se sulaas varmaan. Sulla saa jo niin lämmin. Ei se ole ihme. Täällä on aika lämmin nyt. Siinä on lumipallo. Elikkä langin Se mohair. on suorastaan näkymätön lumipallo, kun se hohtaa niin, että se Se on ihan niin lumen aivan- valkoinen. Ja näistä on tehty. Joo, varmaan vieläpä tuosta, kun tuossa on tuo alpakka siinä Isakersokissa, niin niistä tulee vielä niin kuin erityisen lämpimät. Joo, tämähän on hirveän lämmin. Isaker Sokjarn. Se on mahtavan Sukkalanka. lämmin lanka. Ja tosi pehmonen. Ja tämäkin on semmoinen perinteisen oloinen, niin kuin tämä neulepinta villalta. Vaikka se on merinoa, alpakkaa ja nailonia. Semmoinen rouhea ihana sukkalankanakin. Ja näistä tosiaan tulee näin
söpöiset. Ihan. Tää on ihan hullu riittosää. Olen myös pojalle neulonut harmaan kanssa yhteen. Hän halusi semmoset harmaat meleeratut sormikkaat. Niin kun tästä ei tule semmoinen valtava pörrö, niin hän hyväksyi sen neulapinnan, ettei ole liian tyttömäinen. On niin pitänyt niitä koko talveet. Ne on ollut lämpimät ja mieluiset. Eikä ihme kyllä hukannutkaan. Nopeasti vilautan tässä näitä uusia värejä. Villanekkuun tuli Huldan helmat. Vaaleanpunainen. Sitten Sulon Merino Fiiniin tuli kans vähän vaaleampia, kesäisempiä sävyjä. Ja Sulon Merino Fiini oli siis 100% merinovilla, eettisesti tuotettu, ei ole supervas-käsittelyitä eikä mitään muutakaan käsittelyitä, eli ei ole semmoinen liukas merinovilla. Neulepinta on semmoinen rouheampi. Ja tämän värin nimi oli Mansikka Pehmis. Sitten on kikatusta. Pinkkiä. Pinkki on aina pinkki. Sitten on laguunia. Trooppisia sinisen sävyjä. Sitten on delfiinin laulu. Eli hyvin tämmöistä vaaleaa, turkoosia ja sitten harmaata. Mulla himakkas tästä hirveästi sellainen kesähuivi. Tää on jotenkin Se on tosi ihana. Ja sitten siellä on juhannuskoivua. Raikasta vaaleaa, kevään koivun vihreää, koivun lehden vihreää. Ja sitten tätä kurria tein lisää. Tämä on semmonen kestosuosikkiväri. Ja löytyy muitakin värejä. Täältä kaupalta vähän laajempi valikoiva, mutta sieltä verkkokaupasta myös. Ja sitten yksi täydennys oli myös tämä, vai teinkö minä tätä jo viimeksi, en muistakaan enää. Mohair Merino Meeriä värissä Pelargonia. Ja tästähän on tehty tästä meeristä aika paljon niitä Maria Kostamo Vaaran suunnittelemaa mimmipaitaa. Ja sitten tää on myös huivilankana aivan ihana, koska tää on tämmönen yksisäikeinen, erittäin pehmeä merinovilla, jossa on siis merinoa ja mohairia kehrätty samaan. Näin. Ne oli nyt. Ja tietysti sitten tätä sitruunamarenkia, tämä oli jo loppunut tuolta verkkokaupasta, niin Siljasta. Oliko sulla muuta neulomuksia? Niin, joo, totta. Nämä ei ole minun neulomat, mutta nämä on minun äitin tekemät. Ja tämä malli on ollut taitolehdessä. Jenna Kostetin suunnittelema. En muista enää tämän mallin nimeä, mutta sen muistan, että tässä on siis avain tässä kuviossa. Se on näitä Kalevala-aiheisia malleja. Ihanat sukat. Tämmöiset paksummat. Meillä on niin vetoisat lattiat, että tää on kyllä ihan tosi hyvä. Ja sitten tämäkin on ollut kyllä jo jonkun aikaa käytössä. Eli Porttineulen leirillä ostin sieltä kirpputoripöydästä. Sanoppa nyt, mikä se väriärin nimi oli. Siis on sitä, eikö se ole sitä Waiting for Waiting for Henryä? Henry on niinku tää langan värin nimi, mikä oli siis aivan ihana. Mä olen sitä... Woolmivans. Ei, oliko se Woolmivans? Eikö on, joo. Kuolannut tätä somessa jo aikaisemmin tätä väriä, että onpa ihana. Ja sitten siellä oli sillä kirpparipöydällä oli yksi vyhti sitä, että no, nyt mä tuon otan. Ja se oli siis Heidi, joka sen myi. Lankojat kanavan Heidi. Joo. Ja sitten halusin tehdä hissukkahuivin, yhdistää siihen mohairin. Ja aloitinkin tämän siellä Porttineule-leirillä. Mulla oli mukana siellä tämmöistä mohairia vajaa kerran, niin aloitin sillä. Ja sitten kotona totesin, että mullahan on täällä tämmöisiä mohairsyttyröitä.
oli sininen. Joten jatkoin sitä tuosta näkyy, kun jatkoin sitten sinisellä. Ja sitten löytyi vielä yksi syttyrä harmaata. Ja tässä on nyt sitten pikkasen vaihtelee värit. Ja tästä tuli just semmonen, kun mä halusin, eli tämmönen niin kuin jäkäläisen eläväinen lopputulos. On pitänyt tätä ihan koko ajan. Se on kaunis. Tää on aivan ihana. Ja malli on siis ihan tämä meidän hissukkahuivi. Hissukkahuivin ohjeenhan saa, kun ostaa yhdenkään kerran tätä Isakerin silkkimohairia. Niin ilmaiseksi, mutta myöskin löytyy hissukkahuivin ohje pelkkänä ohjeena. Ja sehän neulotaan niin kuin siinä ohjeessa kahdella säikeellä. Siihen menee 2 kerää. Isakerin mohairia, mutta sen voi tehdä ihan mistä langasta vaan. Tää on ollut ihana. Sitten kun tää on toisen värjärin värjäämään, niin mun ei tarvitse tuoda tätä tänne kauppalle malliksi. Että mä voin ihan itse pitää tätä koko ajan. Tää on ollut ihana. Joo, se on kyllä kivaa. Nämä oli, en mä ole hirveästi ehtinyt muuta neulomaan. Sitten mä tosiaan neuloin tämän hilpukkahuivin, mikä tuossa jo esiteltiin. Ja. Sitten meille tuli uusia, tai siis täydennystä tuohon idänkehräämön lankoihin. Katsokaa mikä väri. Niin, ajattele mikä kirjoneulle tulisi näistä. Huivi kuule. Niin. Ihana. Se ei voi tehdä tästä nyt. Aloitetaan tästä huivi. Me on jo itse asiassa kakuttanut sitä tai tätä, että mietään vitsihuivin. Ai jaa. Mullakin on tätä harmaata kakutettuna. Joo. Minä ajattelin paitaa. Sportti ja fingering tuli siis täydennyksiä ja aivan ihania värejä. Ja tämähän on ihan mieletön lanka, siis kerta kaikkiaan. Sitä aina välillä kysellään, mullahan on tuloillaan se Priitta-takin ohje, mikä on siis sporttivahvuselle, helmiäiselle suunniteltu ja se neulotaan sitten 2 väristä briossia sen Soppervollin Edition 3 kanssa, eli semmoisen värikkään merinovillan kanssa. Mutta se ohje on edelleenkin vähän, sitä täytyy nyt vähän säätää siinä. Se briossi tekee sen, että se ei ole niin helppo säätää sitä tiheyttä. Tai se helposti niin kuin muuttuu sitten sen jälkeen, kun sen kastelee tai vähän aikaa käyttää, niin minun pitää sitä vielä miettiä vähän. Mutta se on tulossa ja nythän tulee kesää, niin ei me paksua villatakkia tarvitakaan. Että täytyy nyt vielä niin kuin miettiä se ohje uudemman kerran, että saadaan siitä niin kuin semmoinen, että se pitää rotiinsa. Mutta tämä lanka on niin ihana, että ja nyt minä just niin kuin itse ajattelen, kun nyt esimerkiksi aurinko paistaa ja näyttää ihanan keväiseltä, mutta meepä tuonne ulos, niin jäädyt heti. Niin, ihana tehdä tämmöinen oikeasti villainen pitsihuivi, joka näyttää kesäiseltä, mutta tuntuu aivan taivaallisen lämpimältä. Siellä on nyt sellainen niin kuin valelämmin. Niin on. Niin nämä tämmöiset heleät sävyt just sopii siihen. Aivan ihania. Tosi kauniita värejä. Ihanan pehmeä villa. Ja hyvää kannattaa odottaa. Kyllä me odotetaan sitä Priitta-takkia. Niin, kyllä. Jos joku semmoinen, joka tietää, että on aikaa neuloa ja haluaisi testineuloa sen sillä ajatuksella, että siinä saattaa olla niin kuin keskusteltavaa ja säädettävää, niin saa ilmoittautua. Sitä on nyt muutamat ihmiset testineulonut ja sen pohjalta on sitten niin kuin mietitty juurikin, että jotakin täytyy vähän säätää. Mä tein itsellekin sen, mä aloitinkin sen niin kuin jostain ihmeellisestä syystä liian isolla koolla. Ja sitten kun se niin kuin, kun sitä vähän aikaa käyttää, niin se niin kuin antautuu se villa, niin se on mulle aivan liian iso se villa. Pilatoppas vielä lasten tikkureijoa, koska tuo idänkehräämön lankahan on aivan niin kuin paras valinta näihin perinnöneuleisiin. Eli tässä on lasten luotolainen tikkureiju. Rakkaalla lapsella on monta nimeä.
perinneneule. Ja tätä malliahan saa käsittääkseni vaan taitosopista. Niin tuokin ohje, lastenpaidan ohje on ostettu sieltä. Mutta nämä langat on siihen ihan parhaat. Perinteistä villaa. Ja tuo on muistaakseni Sportvahvusella tehty tuo paita. Tai siinä ohjeessa on Sportvahvunen lanka. Otan vielä yhden langan, joka on tulossa, jonka laitan ihan kohta verkkokauppaan. Ui, miltä se näyttää tuolla. Kato, se kiiltää. Joo, se kans niinku häviää. Eikä häviä, kun se kiiltää. Niin. Se on niin kiiltävä. Mutta se näyttää, että se Niin, ihan niinku palaa valkoinen palaa puhki. Eli 100% mulberry silkki. Siis aivan 100% silkkilanka. Ja fingerin vahvoinen. Oikein todella pehmeä. Ja tässä 100 grammassa on 400 metriä. Tästä on nyt sitten tulossa pikkuhiljaa värejä. Nyt sitten tein isomman satsin ensimmäisenä tätä ruusukvartsia. Ja tämähän on ihanteellinen kesäpaita. Oikein pehmeä, että jos jostain syystä ei siitä pellavasta dikkaa, niin tämähän on tämä 100% silkki sitten erittäin pehmeä, ihana, viileä vaihtoehto. Se on aivan ihana. Katrihan on tehnyt siitä lentopaidan. Onko? On. Siellähän on Okei. ne eri värisiä näitä sinun väriä. Tuolla on kanssa aivan ihanan näköinen kesäpaita tästä tuolla Sartsan silmukoilla. Tuo on aivan ihana lankaa. Joo, tää on kyllä. Ja se Tästä Katrin sitten- paita on siis, se on aivan jumalaisen tuntunen. Ai jaa. Se on semmoinen raskas, Minkä mutta sitten se värisenä se on tehnyt? silkkimahari. Mä en yhtään No muista. sillä on niinku harmaata ja sitten semmoisen roosan sävyyn niinku sillä vähän feidattu se. Ai jaa. Okei, pitäisikö nähdä se. Joo, mutta tähän tulee sitten pikkuhiljaa sävyjä lisää. Sitten jonkun verran on kysytty sitä pellavasilkkiä. Ja ajattelin sitäkin nyt tilata, että tilataan sitäkin kesäksi. Tehdään semmonen värivalikoima sitäkin. Siitäkin oli sulla ihana paita. Se on aivan ihana paita. Joo. Se on semmoinen hauska sekoitus pellavaa ja silkkiä. Se oli 12 säikeinen lanka, koska ne on niin ohuita ne kuirut, mitä siellä on. Joo. Eikö me jotakin siitä? Eiköhän tämä kyllä ala nyt olla tässä. Mutta on meillä vielä asiaa. Me halutaan kiittää ihan hirveästi. Tässä välissä minä sanon nyt yhden asian, mikä me aina unohdetaan No. sanoa. Koska me luulin, No. että sä alat sitä sanomaan, mutta se et alkanutkaan. Joo. Tilatkaa uutiskirje. Tilatkaa uutiskirja. Eli meidän verkkosivuille, kun te menette, niin siihen pomppaa semmoinen ponnahdusikkuna, että tilaa kirjeitä Satulinnasta. Tai sitten kun selaa sinne alas, niin siellä on semmoinen valikko. Niin tilatkaa ihmeessä uutiskirje, sillä meillä on tarkoitus ihan pian arpoa uutiskirjeen tilaajien kesken ihania palkintoja. Ja me ilmoitetaan siellä aina sitten ensimmäisenä kaikista uutuuksista ja tapahtumista, mitä me suunnitellaan ja muuta. Niin. Ilmaisista ohjeista. Saatte niistä ensimmäisenä sinne tiedon. Ja, Niin. ja kaikesta, mitä meillä tapahtuu, jos me ollaan johonkin tulossa ja menossa ja käyty jossain ja tehty jotain. Ja kun uusi jakso tulee sitten meille tai tulee se sitten villapesuohjelmalle, niin heti laitetaan siitä sähköposti, niin päästä heti katsomaan. Ja No niin, kuvia, nyt paljon sitten. kaikkia kivoja kuvia meidän töistä ja Niin, langoista kyllä. ja Väri-iloa. meistä ja kaikesta. Niin, piti sanomani siis kiitos. Meillähän on siis Boutique Frillalla ja villapesuohjelmalla sukkakeräys Oulun yliopistollisen sairaalan syöpäosaston lapsi. Lasten syöpäosasto. Lasten syöpäosasto. Melkein meni oikein. Sama asia. Ja meiltä tätä on pyydetty. Ja tämä oli jotenkin tosi liikuttava, koskettava pyyntö.
olen veljeni kanssa viettänyt aikaa. Tosin siellä aikuisten syöpäosastolla, mutta tämä liikutti minua ihan hirveästi tämä asia. Ja meille on tullut sukkia ihan hirveästi. Meillä on tuolla takahuoneessa semmonen pieni vuori sukkia. Se on ihanaa. Juuri tuli äskettäin, nämä tulivat viimeksi. Siis ihania sukkia. Ja sieltä oli siis toiveena, että 36-43 sukista on erityisesti pula. Kaikki sukat otetaan vastaan, myöskin ne pienemmät koot. Mutta niin, kiitoksia. Näitä on tullut tosi paljon ja me kiitämme ja varmasti myöskin lapset ovat onnellisia, kun saavat sukat ja jalat sitten lämpimäksi. Oikein ihana ollut katsoa. En ole hirveästi kaikkia nyssäköitä avannut, mutta siellä on osassa on viesti mukana. Se on jotenkin ihanaa ajatella, kun ne lapset sit saa ja lukee niitä. Eli niitä voi tuoda tänne meille Ouluun Boutique Frillaan tai sitten voi postittaa. Eli Boutique Frilla, Kirkkokatu 2, 90100 Oulu. Ja meidän puhelinnumero löytyy nettisivuilta. Joo, siis sieltä ajankohtaista sivulta, niin sieltä löytyy pieni infopätkä tästä keräyksestä, missä on sitten ohjeet. Että jos postitat kirjeitse ja jos postitat isomman paketin, niin miten se sitten, mihin se toimitetaan. Ja jos postitat meille, niin mielellään Raksilan City Markettiin se paketti. Joo. Ja meidän ei tarvitse juoksennella ympäri kaupunkia, kun täällä kaupungissa ei tahdo päästä autolla mihinkään. Niin kuin näihin postipisteisiin. Joo. Niin. Se oli tärkeä asia. Kyllä. Kuten myös se uutiskirja. Ja keräys on siis voimassa tämän kuun loppuun. Että varmaan siinä sitten muutaman päivän. Että viimeisenä päivänä voi vielä laittaa paketin postiin. Että katsotaan sitten. Että ehtivät kaikki perille. Niinpä. Ja yhdetkin sukat on varsin hyvä. Joo, että kyllä. Ei tarvitse olla pussillista. Joo, todellakin. Joo. Tulee kirjeenäkin vaikka postittaa. Niin. Joo, kirjeenäkin on tullut semmoisia yksittäislähetyksiä. Ja sitten sieltä ajankohtaista sivuilta on sitten myöskin tietenkin tulevia tapahtumia. Ja sitten mihin me ollaan menossa ja sitten ketä meillä on tulossa vieraita. Ja seuraavaksihan meillä on siis Vefin neulaleiri tuolla Haaparannalla. Koska se nyt on? Pääsee sen jälkeen. Ja siellä meillä on tietysti pop-up ja siellä on sitten muitakin myyjiä. Muun muassa Knittin Barber ja True Crime Yarns on tulossa sinne. Ja siinä matkan verralla, kun he ajavat Haaparantaan, niin he pysähtyvät myös pop-upiin tässä meillä silloin perjantaina. En muista päivämäärää. Ja meikään. Ennen pääsiäistä. Eikö jälkeen? Pääsiäisen jälkeen. Joo. Niin he ovat silloin perjantaina täällä sitten 10-3. Että kannattaa tulla kurkkaamaan. Ja sitten me lähdetään peräkanaan sitten ajamaan sinne Haaparantaan. 5 asti on kauppa auki, mutta sitten on sitten lauantainakin. Heli on sitten täällä lauantaina. Joo, siis ei ole kauppa silloin kiinni, vaan silloin on kauppa auki, kun ollaan siellä Svefillä silti. Ja toukokuussa on kädentaitomessut. Ja sitten siellä on muutama neuleilta jo laitettu sinne tapahtumiin. Ylhäällä voi ne käydä kattoon sieltä. Mitä muuta? Ei nyt tähän hätää vissiin muuta. Toivotaan, että saadaan kuvattua sitten taas ennen kuin on mennyt monta kuukautta. Joo, vähän tiheämmällä tahti. Mutta kiitos, kun olit meidän kanssa täällä neulomassa ja kommentoipas tuohon alle, miltä meidän kevätsuunnitelmat näytti.
Heippa!